sinne vaan, sinne vaan. Tossa on mun kaappi. Tää ei oo itse asiassa mun. Tää on mä en tiedä isken. Täällä on niitten vaatteita. Kato ku ne, tää on niitten vanha huone. Ne muutti mun huoneeseen. Niinku vaihti huoneita. Niin niitten kamat jää tänne näin. Ne ei tykänny ottaa tätä kaappia niitten huoneeseen. Niin silleen. Tässä on mun sänky. Pro-sänky. 5x5 lit. Ja sitten täällä, tossa on mun yövalo. Tää on tällainen custom valo, että mä voin laittaa sen minne mä itse haluun. Mä voin pitää sitä tälläin. Tai sit mä laitan sen jonnekin tänne. Viime yönä mä pin sitä. Missä mä pin sitä? Pin sitä tässä. Niin tuo on mun yövalo. Mulla ei mitään yöpöytää vielä, niin mä kantan sitä sillä. Tässä on mun ikkuna, missä mä yleensä ne tuuletan itteeni. Tilatkaa tikstuu! Ja sitten, tässä on nämä mun hienot pallot. Ei oikein näy nyt, entäs mä laitan verhot. Tässä on mun pallot, näistä tulee hauskaa valoa. Että nää on ihan hien... Mitä? No come on. Tässä on mun kaappi. Täältä löytyy kaikkia hienoa. Tuolla on mun Simpsonit. Mun pitäisi ostaa sellainen jännä hylly. Mä mietin, että mä laittaisin sen tohon noin. Sänkin yläpuolelle tohon noin. Siihen tulisi kaikki Simpsonit sillä hienosti. Ja tässä on tämä hieno. Hieno kapistus. Huawein modemi. Tällä tulee kaikki hyvät live-streamit tehtyä. Linssin suoja ja... Mitäs täällä? Mä en muistanut. Meniköhän mikki rikki totesti. Täällä on jotain random roinaa vaan, että voi ignoraa se. Sitten, tässä on mun hieno pöytälamppu. Ja tässä on fidget spinner. Inuan laakeri. Mä en tiedä missä se yksi fidget spinner on. Ei mitään haju. Ja sun takana. Käänne pömpäri. Siinä on takka, mitä mä en todennäköisesti tuonakaan vielä käyttämään, mutta täällä on tällainen. Onks hieno? Ja sitten tässä on mun sohva. Tässä nukkuu mun kaikki kaverit silloin kun ne on yökylässä. Kuten tuo mun kaveri, joka nyt kuvaa tätä videoa. Se nukkuu tässä. Tää on ihan hyvä sohva, vähän narisempaa. Ai voi. Tossa hieno taulu from Ikea. Yes. Kello. Ja nyt tulee se huoneen isoin kohta ja merkittävin kohta. Mun setup. Alalala. Come on. Kukku. Niin siinä. Niin. Jaa. Tässä on mun köyhän miehen tuolit. Pitäis olla sellainen pelituoli tällä viikolla, että sellainen tulee sitten ja hiiri. No joo, näistä mä en videona kertoa. Mä oon tehnyt jo video näistä erikseen, setup tour videon. Niin voitte katsoa sen sitten, jos kiinnostaa enemmän. Täällä mun kolmijalka. Täällä mä pidän sitä. Ja hieno mikki. Ja sitten tää mun urheilijoiden juoma. Tästä mä join eilen yöllä banaanimehua. Tää on ihan 5x5 lit. Tässä mä pidän mun laturit ja tää rikkinäinen tripodi. Ja sitten, mitäs mulla tässä vielä? Tää tauluhommeli. Mun pitäis laittaa ehkä uudet kirjaimet tähän näin jossain vaiheessa. Ja sitten mun hieno kukkanen. Hei, tää täytyy kastella. Noin. Itse asiassa, täytyykö näyttää teille, tässä on mun tää valohommeli. Tätä mä pidän. Tein näin, että se ei ole liian kirkas kuitenkaan. Mun pitäisi myös hommata tähän pöytään sellaiset ledit, että varmaan joskus kesän puolella tulee uutta updatea tästä huoneesta. Eiköhän tää video ollut tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Jättäkää tykkäystä videolle, jos tykkäsitte. Me nähdään seuraavassa videossa. Se oli Tikstuu täällä. Hyvää lomaa, taikka koulupäivää. Iltaa teille kaikille. Moro!